Toivottavasti ne ei laita meille mitään polttariasuja. Ne on nykyään mun mielestä aivan out. Ai niinkö? Mä just näin yhden kaveri, joka oli puettu lumimieheksi. Kasku ne harmaa karuksi. Hei, Kari ja Sepon tuntien mä oon ihan varma, että ne kuljettaa mua ympäri kaupunkia nahkapuvussa. Ai jossain kauboiasussa? Ei, kun ihan tässä mun omassa nahassa. Siis alasti? No ei varmaan. No enää mä nyt sellaiseen suostu. Hän olisi kärsimystä kaikille osapuolille. Kotona saat olla niin nakuna kuin haluat, mutta julkisesti. Salla, rauhoitu. Mä lupaan pitää vaatteet päällä. Etkä anna niiden muutenkaan nolata sua. Me ei halua taas hakea sua jostain putkasta. Mutta siitähän tulisi ikimuistoinen ilta. Mä taas haluaisin jotain hemmottelua. Hoitoja, kaunistautumista, hyvää ruokaa. Ehkä jotain erikoista, vaikka Islannin ponilla ratsastusta. Mä taas haluan kunnon juhlimista miesporukassa. Mä en kaipaa mitään savikylpyjä. Kädet ylös. Hei, kädet puutuu. Voisiko vähän huilata? Sanottaa, niin mä nostan ne takas ylös. Onpa virkistävää, kun meillä on täällä tällaisia ryöväreitä. Hiljaa. Mä ajattelin vähän herkkuja. Salla. Nää sipsit ja suikerat on mun lemppareita. Mites popcornia? Ja siideriä pitää olla myös. Mites toi makea puoli? Mieluummin keksiä vai karkkia? Karkkia. Mä laitan teille mun lemppareita. Salain, ne on vaarallisia. Etkö sä kulta vieläkään tajua? Tää on polttarin pila koko juttu. Nyt vaan leikitään mukana ja otetaan ilo irti. Noniin, eiköhän ala riittää. Nyt vaan menoks, sanoo Ani Lenoks. No, saattekohan te nyt varmasti menemään? Joo, eiköhän me nyt pärjätä. Kiitos ja tervetuloa uudelleen. No varmaan Miro ja Oona luokkakavereita. On ne niin suloisia. Tuliko noi huppupäät täältä kaupalta? Joo, ne ryösti meidät. Häh? Että mitä seuraavaksi meidän polttariohjelmassa tapahtuu? Mitä sä nyt oikein horisit? Oot sä sokissa vai mitä? Hetkinen. Säkö et tehdä mukaan mitään näistä ryöstäjistä? No en. Salai. Ne oli oikeita rosvoja. Oi perhana. Salai, älä mene, voi olla vaarallisia. Oi perhana.